No niin, kuka tietää mikä tämmönen haarukka on? Kenties. Turvallisuus ensin, first, dear. Ruumit on tossa. No niin saatana pitkiä. Mä pistän sinulta peltiruumi tonne. Joo. Kyllä mua tuo töissä ois ruuveja vaikka kuinka paljon, mutta siellä kytätään herviäisiä vaan vittu eräiden mulkuille. Ois tarkoitus se tohon johonkin lätkästä. Matupassikin on nyt sitten tuolla tallissa. Pasin pajalla tapahtuu. Eihän mä sanonut kunnolla ois valmistautunut. Mulla puuttuu kärkikin. Ei tästä tullu niin hevon vittuakaan. Ei tää nyt mennykään ihan niinku pitikin. Missä mun kärki on? Joo, kyllä. Nyt tois kyllä pitämän kaavan mukaan lätkähtää. Jos mä oon tuossa postilla mun laatikko. Kato, ei se kato ole niin helppoa aina. Postilla ei tarjoo joka miehen seppä. Ei juu. Mitä me tänään tarvitaan täältä? Aina. Sopiva meisseli. Täällä on näitä vitu pekutseppejä ynnä muuta kaikkea. Katsotaan joku hyvä. Tää on tämmönen niinku peset ykkönen ois kova sana. Pahaa maailmaa vastaan. Mä tässä tota jatkoa. Oh, kato vittu. Loppuu jo akku. Joo. Siihen joku, missä sitten laitetaan. Ei pääse kattoo mikä on hyllyjen väli. Sillä kun ovi aukee, niin se mahtuu aukee. Loppuun asti. Tosta noin vaan. Ei jumalauta näitä vehkeitä. Mä just laitoin sitä ennen, mä kävin tuossa kierrokoneen suuntamassa jo. Ne ei oo se vaan vetovoiman verossa hyvin. Toivottavasti toi hylly ei nyt siellä. Joo. Se on semmoista. Semmosia rehkeitä, ettei jumalauta. Nyt lähti vetää. Jumalauta. Käy se näin, saatana pojat. Tästä ei lopuka akku niin äkkiä, jumalauta. Tää on sellainen ikuinen vääntö. Voimaa! Mitä siihen sanotte vittu? En mä tiedä. Sanokaa nyt jotain. Sanokaa, että vittu, että mulla on paskat pehkeet täällä saatana aina korjaamassa.
vielä viimeisen päälle. Kiitos jonkun lahjoituksen, se on aivan noilla kolmosella. Se on toisella akulla, mutta ei, pitäis vähän käyttää enemmän. Kyllä, se on niinku siinä. Se on niinku siinä. 5/5.